Minä olen Puhalaisen Jukka ja toimin ravintolapäällikkönä diskossa Bra yökerrossa. Bra tuottaa noin 70 tapahtumaa vuoden aikana. Paljon on opiskelijabileitä, mutta löytyy myös todella paljon live-musiikkia. Se on ehkä se meidän niinku päätekeminen. Lisäksi kaikenlaista muuta tapahtumaa on, missäkin saa vaahtopileitä sun muuta. Hyvä yökerhokeikka koostuu, ennen kaikkea se lähtee siitä oikeasta markkinoinnista. Sen pitää tulla monelta eri kanavalta, sen pitää tavoittaa nimenomaan se kohderyhmä, mitä sä oot tavoittelemassa. Ja se pitää olla toistuvaa, sitä pitää olla paljon. Sitten tietenkin esiintyjän pitää olla kohdata se kohderyhmä. Ja tavallaan niiden pitää mätsätä, että silloin kun se esiintyjä nimenomaan osuu siihen kohderyhmään, mitä sä oot tavoitella, ja sit tulee semmonen elämys, mikä niin kun varmasti jää niin kun fiiliksenä pidemmäskin aikaa mieleen. Ja ehkä semmoinen pieni yllätyksellisyys on vielä kolmas, mitä sanoisin. Liveton palvelusta ei ole mitään muuta kuin hyvää sanottavaa. Tosi helppo ollut tavoittaa, jotenkin helppo käyttöliittymä, ja Livet on tavoittanut just ehkä ne kohderyhmät, mitä me ollaan haluttukin tavoittaa. Ehdottomasti voin suositella Livetoa myös muille yökerhotoimijoille, juuri helppoutensa takia.